Niin, sit ollaan täällä Loikratonkin kuvaamassa. Väkeä on aika paljon tullut. Näyttäis, ettei oo niinkään turisteja, vaan enemmänkin paikallisia. Varmaan tuolta Bangkokista ja muualta. Pallo ranta täyteen noita veneitä, kun on tehnyt niitä koko eilen ja edellisen päivän. Eilen illasta saakka ainakin, niin näkyy tuolla pitkin kujilla ja muualla ne tehtiin. Niitä on tuolla uimassa. Kuinka paljon? Tuo on vaan tyyni ilma, niin hiljaksi tahtovat tulla takaisin päin. Muutama vuosi aikaa oli vielä niitä kynttilälyhtyjä, kun läheteltiin taivaalle. Ja nythän ne on kielletty, ei täällä semmosia enää olekaan. Silloin oli kyllä taivaalla isoja, ne oli suurimmat, oli 1,5 metriä korkeita ja taisi olla yli 1,5 metriä leveitä. Ja sellainen kynttilä on se silkkipaperin sisällä, mikä lämmitti, ja kun sitä aikansa käsissä piti, niin se lähti taivaalle. Ja muistan tuolla hotelli uima-altalla, kun rantakadua katsottiin, niin ylhäältä laskeutus palannut varjo alas ja alhaalta oli nousemus ylös ja laskeutus sen toisen päälle, niin tuonne yhden, mikä halli tai rakennus oli, niin sen katolle. Ja siellä se paloi sitten ja joku kävi se siellä katolla sitten jonkun ajan päässä sammuttamassa. On aika vaarallista. Ilmeisesti niiden kanssa on tullut sit vahinkoin. Sitten on päätetty luopua semmoisesta perinteestä. Väkeä on paljon. Pistää hetkeksi poikki ja kävelen tonne kadulle. Täällä on väkeä istumassa iltaa. Varjot on laskettu. Aurinko on laskenut, niin varjotkin on laskettu alas. Sanoin tuossa, että puolijoihin saakka pitävät nämä rantabaarit auki. Joo. Siinä on keltaisia Täällä tehdään koko aika kovaa vauhtia lisää askarella. Tossa on se tapati. Kipaleen tosi hieno näkösi. Oli nice. Siinä on 50 patia. 50 patia on noin ja täällä on 80 patia. Kyllä hienoja ovat tehnyt, voi että. Kyllä on ettei. Siinäkin on vaivaa nähty. Tietysti nämä on kyllä todella näppäriä käsistä. Tossa on tommosia vähän erikoisempia. Vähän niinku on niinku tommosista juustonaksuista tehty, mutta tuskin. Onni. Tuo on hieno. Very nice. Very, very nice. Joo. Tämä on
Kulmalla. Tuosta tulee toi klangi toi katu alas. Yksi niitä isompia katuja, mikä tulee tänne rantaan tuon. Rosteella. Täällä on uuden kuninkaan kuvaa. Olla maassa, olisiko nyt ollut Saksassa vai missä? Sanottiin, että justi oli lähtenyt. Musiikkifestivaali. Sitten meitä vielä. Näyttää vähän siltä. Tää on puheita tää pidetään. Tää liha on tän Kloik Ratongin mainoksia tuolla. Ihan. Ihan tätä nykyistä. Ne vitsi nyt tonne sisälle mennä siellä tästä ulkokautta. Ulkokautta katsomaan. Puheita pidentää. Tämmönen tapaus. No, se tosta vähän kurkkaan. Porukkaa on. No niin. Sitten on taas kuvattu yksi happeningi. Sanoinko joku, että jompparilla on vesijätti kisoja viikonlopulla, niin taidaan mennä sinne sitten seuraavaksi. Morjes.